Balansion on turvallinen ja tietoturvasertifioitu palvelu, joka tekee rahastasi fiksumpaa. Eli sellaista, joka riittää niihin asioihin, joilla on elämäsi kannalta todellista merkitystä. Kaikki alkaa tili- ja lainatietojesi hakemisesta turvallisesti omilla verkkopankkitunnuksillasi. Sen jälkeen Balansion luokittelee tulosi ja kulusi automaattisesti oikeisiin luokkiin. Halutessasi voit myös luoda omia luokkia. Näet siis tarkalleen, mistä rahasi ovat tulleet ja minne ne ovat menneet. Avainsanahaku auttaa löytämään yksittäiset erät. Balansionin avulla tiedät aina taloutesi tilan. Tulo- ja menohistorian lisäksi Balansion auttaa näkemään myös tulevaisuuteen. Historian perusteella Balansion osaa tehdä budjettiehdotuksen, jota voit muokata mielesi mukaan. Lisäksi voit asettaa säästötavoitteita sekä seurata niiden toteutumista vaikka sentin tarkkuudella, jos niin haluat. Balansion kertoo sinulle myös tulojesi ja menojesi trendit sekä antaa rahan arvoisia säästövinkkejä. Tienaatko enemmän kuin kulutat vai päinvastoin? Voit arvioida rahan käyttöäsi myös vertaamalla omia tietojasi Balansionin tietokantaan. Miten pärjäät suhteessa muihin samassa asemassa oleviin, samoilla seuduilla ja samankokoisessa perheessä eläviin Balansionin käyttäjiin? Käytätkö esimerkiksi asumiseen tai ruokaan enemmän tai vähemmän rahaa? Luonnollisesti tästä tiedosta ei näy yksittäisen käyttäjän tiedot, vaan tilastollisia keskiarvoja. Fiksu kuluttaminen tarkoittaa eri asioita eri ihmisille. Yhtä kaikki, jokaisella meistä on omaan talouteen liittyviä tavoitteita ja unelmia. Balansionin avulla voit saavuttaa ne. Tervetuloa kokeilemaan veloituksetta.